Morjesta ja tervetuloa Autofi-kanavalle uuden unboxing-videon pariin. Tällä videolla me unboxataan ja tsekataan speksejä Helix P1 Mark II. Tämä vahvistin toimitetaan Helixille tyypillisessä pahvilaatikossa, tämmöinen vähän fiinimpi pintainen. Ja tosiaan, ei ole hirveän iso. Että semmoinen näpsäkkä D-luokkalainen sopii OEM-upgradeihin. Ja kun me avataan tää, niin täällä on yksi pehmusten välissä vielä. Ja sieltä löytyy meidän itse laite. Ei ole koolla pilattu. Se on vielä muovissa, eli en ole avannut kertaakaan vielä aikaisemmin. Tuolta löytyy vielä ohjekirja. Kannattaa lukea nämä aina, kun uusia laitteita ottaa. Tästä avataan muoveista. Heti myöskin tuntuu se, että tällä on painoa kokonsa nähden ihan kohtuullista, että se on ihan täyttä tavaraa. Tässä on hyvin pitkältä sama viimeistely, mikä on Helixin muissakin vahvareissa on, että se on tää harjattu musta pinta, tyylikästä, ajatonta ja sopii ihan joka paikkaan. Lärätäs tuolta eka noita virtaliitintoja, siellä on ihan normi blokkiterminaali tuolla viistoruuvilla ja löytyy myöskin tuo sillatut noin vahvistin kanavat, että saa kytkettyä suoraan tuplakilasenkin laitteen tähän ilman ongelmia. Ja tuolla puolella sitten noin signaalisisääntulot, löytyy noin RCA:t ja lisäksi löytyy täältä vielä optinen, eli tämä voidaan laittaa esimerkiksi tuo jonkun Helixin DSP-prosessorin kanssa, missä jos jo asennat sinne tuon Bluetooth-palikan tai muuta vastaavaa, niin sieltä saa tuon optisen ulos, ja sen voi liittää tänne. Esimerkiksi P6 DSP Ultimate, tai sitten tuo Helix V8 DSP. Molemmista löytyy, tämä varmaan myöskin V12. Niin se voi kytkeä sinne. Eli input mode meillä on stereo, mode A tai mode B. Täällä nyt tuli heti semmoinen asia, mitä en tiedä tarkkaan, mitä tarkoittaa. Täytyy katsoa ohjekirjasta se. Ja sitten tuolla voidaan valita myöskin, että onko tämä optinen käytössä, se on päälle pois. Geeni löytyy sitten, jos käytetään RCA:ta. Joo, nyt vaan kiinnostaa, mikä tämä stereo ja mono AB täällä on. Mutta käydään sitä hetken kuluttua, että sekataan speksejä pikkasen ensiksi. Eli tehoa tälle luvataan 4 ohmiin 500 wattia, 2 ohmiin 880 wattia ja 1 ohmiin 1500 wattia. Eli kyllä naukuu, kun tämä pistää soimaan. Tosiaan D-luokkalainen kyseessä. Me ei muuten saataisi tähän koko luokkaan tällaisia tehoja. Ja inputista tosiaan myös tämä vetää se 28-96 kHz signaali sisänsä, eli siis se päästään ihan hairas lukemiin myös. RCA input sensitivity, eli tuttavallisemmin gain, tällä on 0,58 volttia, eli löytyy todella iso alue, missä tätä voidaan käyttää. Digital inputille on Burbraunin 32-bittiset DA-konverterit. Ja tämä ei pelkästään passupäätä, vaan tämä on itse asiassa koko äänialue. Tuolla on 21 Hz–40 000 Hz, eli tällä voi hoitaa koko setinkin. Tai pistää vaikka yhden tämmöisen mideille, jos oikein haluaa pistää tuulemaan. Niin. Joo, ilmeisesti Subsonic on kiinteä, että se on tuo 21 Hz. Että siinä ehkä tullaan enemmän tuohon, että tämä on suunniteltu ehkä enemmän OEM-upgrade silmällä pitäen, että ihan tuonne infrataajuuksiin me ei päästä tällä. Mutta kyllä 21 tuonut musiikkikuuntelua yleensä kyllä riittää. Ja se on tässä aika jyrkkä tuo suori, että se on Butterworthillä 48 dB per oktaavi.
Itse on muuten jyrkeä subsonikki, mihin mä oon törmännyt tähän mennessä. Itse mutta huomenna tässä ei ole suotimia lainkaan. Eli joo, tää on pakko silloin, tää on suunniteltu niin, että tää tulee just jonkun despin tai despin vahvarin perään. Ellei tuot sisältä sit paljastu jotain vielä. Otetaan toi ohjekirja käteen ja katsotaan. Otetaan englanniksi, koska saksa ei taivu. Eikä jos katsoa, mikä toi valitsin tuolla on. Tämä on kätevää, kun täällä on toi kohta, että mikä se on. Ja sitten siinä on vielä toi sivunumero perässä, että se löytyy sitten tosi helposti. Siinä on Auditec Fisher tehnyt hyvää työtä tämän manuaalin kanssa. Eli Into Board Switch 4. Niin, eli jo toi Optenelli tätä voidaan asettaa, että se ohittaa ton etuasteen kokonaan. Se menee suoraan sieltä tonne DA-konverterille ja tungetaan ulos. A few hours later. Tarvitsen nyt katsoa, onko tuossa itse muuten virhe tuossa. Tässä ei tajua, tässä on vaan numeroitu vaan jännästi itse asiassa tää. Tuossa niinku neloskohdassa oli tuo seuraava vasta, että hypätään tuohon kolmas kohtaan. Siinä sanotaan, että toi mode A, että select this switch setting if only the signal of channel A should be used as input signal. Okei. Ja B:ssä on itse sama, jos me käytetään vain B:tä. Tai sitten on mahdollisuus käyttää stereona. Ja se generoi automaattisesti sitten siitä toi monon signaali, kun sä kytket sinne stereoon molemmin puolin. Eli tätä voi ajaa joko yhdellä inputilla tai kahdella inputilla kanavista, että se voi olla vasen, oikea tai molemmat. Nyt mä aloin ymmärtää tätä hintaakin pikkusen enemmän täällä. Tosin hintahan tällä on euron vajaa tonni tällä laitteella. Okei, selvisi sekin. Sitten. Joo, hei, tää kyllä. Se saadaan muuten, subsonikki saadaan otettua pois täältä. Eli siellä on jumperi tuolla vahvistimen sisällä. Voitaisiin tässä katsoa sekin täältä seuraavaksi. Eli täällä on näitä kuusiokolla ruuveja. 2 millisellä kuusiokolla aukeaa. Niitä on 10 kappaletta, niin ruuvataan ne auki tuosta nopsaan. Katsotaan myöskin, mitä tämä on sitten syönyt muuta sisäänsä tämä laite. Tuossa muita speksejä, mitä tässä lukee, niin itse asiassa tuo signal to noise ratio on aika huikeita lukemia. Että siinä myöskin nähdään taas, että miksi tämä on näinkin hintava, niin kyllä, että se ei ole pelkkää numero, että kyllä täältä oikeasti siis niin speksit on sellaisia, että sopii odottaa olevansa tätä luokkaa. Siellä on 110 deppaa A-painotettu molemmissa digitaalisissa sekä analogia inputissa. Säröarvo on pienempi kuin 0,01%. Ei mennä vielä tuonne Praxin tasoille. Sama valmistajan premium-merkki, mutta edelleen siis tuo tuhan on todella hyvä arvo, ettei siinä ei mitään hävettävää. Vaimennuskerroin isompi kuin 450. Jotkut voi ajatella, että se kuulostaa tavallaan pieneltä tässä kohtaa, mutta ei se välttämättä ole, koska tämä on koko äänialueen pääte, niin niissä on yleensä on pienempi kuin sitten, jos tämä olisi ihan niin kuin pelkkä matalien taajuuksen toistava supipäätejä. Sopii myöskin start-stop-autoihin tai muuhun vastaavaan, koska täällä on käyttäjän, tämä pysyy 6 voltilla vielä päällä 5 sekunnin ajan maksimissaan. Muuten normaali käyttöalue on sitten 10,5-17 volttia. Ja nyt päästä avaan tämä, niin
ei ole muuten mikään pikkunen virtapuoli tässä vehkeessä. Itse asiassa nyt mä yllätyin. No tororit on todella iso. Itse asiassa tuo on melkein siis sama kokoinen, mitä on Praxeessa. Eli tämä kaveri tässä, tuo virtapuolen toroidi. Kyllä, edelleen on siis komeaa työtä. Nämähän tehdään nämä piirilevyt Saksassa, että nämä ei ole Kiinan tuontia. Sitten mä katson, missä se on se. Säädin täällä, millä me saadaan se subsonikki pois. Mä voisin ottaa saman tien sen veke täältä. Oliko se kytkiä? Tossa on noin. Onko se tossa? Ei se pitäisi tuolla vieressä. Se on aika pieni. Eli tossa näistä ton tuo, mitä mä näen, hankala tehdä peilikuvana. Tossa on tuo yksi rautapala. Se on tossa vieressä tuolla ihan pikkunen vipu. Tätä vielä lähempää. Valo tuohon. Se on ihan tuolla reunassa. Siellä lukee, että subsonic on ja off. Mutta mä napatan se suoraan offille tuosta. Tai itse asiassa onnistuu käsinkin tuolta. Noin. Kokeilen, sattuisiko se näkyy tuossa. Nyt näkö teksti, jos on ihan tossa mun sormen alla. Peitti varjoa sopivasti. Sieltä se voi klikata auki. Ja saa menee sitten ihan kaikki, mitä menee. Mehän halutaan se tässä kohtaa. Tuo on kyllä komea peli tässä. Joo, mä jään tätä laittelen kasaan ja odotan innolla myöskin päästään tätä käyttämään tuolla Progeksessa, että mihin tämä kaveri pystyy. Ja kiitos kun katselitte ja muistakaa peukut ja kanavat seurantaan, että saadaan lisää näitä. Ja jos tämmöisen haluatte, niin AI Groupin kaikilta jälleen myyltä se löytyy. Mun puolesta tässä kohtaa kiitoksia ja moro!